Hyvää päivää Suomen kansa, tässä Karvakasa, tervetuloa kanavalle. Edellisessä videossa mä kävin läpi 4 syytä, joiden takia transaktivismi on syöpää. Mut mulla on vielä yksi syy, ja se on se mun varsinainen syy, että minkä takia mä en voi sietää tätä porukkaa. Mun 5. ja viimeinen syy on se, mikä oikeesti tekee transaktivisteista maailman syövän. Ja se on se, että ne ei ihan oikeesti ymmärrä, että miten vakava asia sukupuolenvaihdos on. Sukupuolenvaihdos on erittäin radikaali lääketieteellinen toimenpide, jossa muokataan henkilön kehoa leikkauksilla, eli siis veitsellä leikaten, sekä todella vahvoilla hormonihoidoilla, joilla on erittäin dramaattisia vaikutuksia henkilön kehoon. Ja nämä hoidot on peruuttamattomia. Jos sä kadut niitä jostakin syystä, niin sä et enää voi ikinä mennä takaisin. Niillä voi ihan oikeasti paskoa terveytensä, ja ihmisiä on myös kuollut leikkausten komplikaatioihin. Leikkausten onnistumisesta ei myöskään ole 100% takeita, vaan ne voi mennä pieleen. Ja maailmalla on lukemattomia tapauksia, missä ne on mennyt pieleen. Eli leikkaukset ihan oikeasti ei ole riskittömiä, ja tämän asian lisäksi on vielä psykologinen puoli. Eli transsukupuolisuus ei missään tapauksessa ole selkeä asia. Jos joku ihminen kokee jotakin sukupuoli-identiteetin ongelmaa tai jotakin identiteettipallohukkaisuutta, niin se ei automaattisesti tarkoita sitä, että henkilö olisi transsukupuolinen. Ja jos henkilö kokee sukupuoliristiriitaa, niin se ei tarkoita sitä, että sukupuolen vaihdosprosessi olisi hänelle oikea ratkaisu. Sillä maailmassa on ihan oikeasti olemassa sellaisia psyykkisiä ongelmia, jotka oirehtii sukupuoli- tai kehodysforialla. Ja ne on todella helppoa sotkea transsukupuolisuuteen, varsinkin tällaisessa nykyaikaisessa ilmapiirissä, missä transsukupuolisuus on ihan oikeasti kaikkialla. Mä lähdin yhdessä kohtaa tutkimaan tätä asiaa, ja mä löysin Googlen kautta yllättävän paljon sellaisia ihmisiä, ketkä oli joko ollut täysin vakuuttuneita siitä, että he on transsukupuolisia, mutta he oli muuttanut mielensä. Ja mä löysin sellaisia ihmisiä, ketkä oli käynyt läpi sukupuolen vaihdosprosessin, mutta oli katunut sitä ja halunnut vaihtaa takaisin siihen alkuperäiseen sukupuoleen, tai että he oli aloittanut sukupuolen vaihdosprosessin, mutta sitten keskeyttänyt sen. Ja kun mä luin näiden ihmisten kertomuksia heidän omasta elämästä ja siitä, että minkälainen esimerkiksi heidän lapsuus oli, niin he oli kaikki oppikirjaesimerkkejä siitä, että millaista on transsukupuolisen ihmisen elämä ja lapsuus ja kokemukset. Mutta tästä huolimatta nämä ihmiset tuli siihen lopputulokseen, että heidän ei olisi ikinä pitänyt ryhtyä sukupuolen vaihdosprosessiin. Ja osa heistä, jotka ei koskaan päätynyt aloittamisen asti, niin oli todella kiitollisia siitä, että he ei koskaan tehnyt sitä. Varsinkin englanninkielisissä lähteissä mainitaan aika usein semmoinen tutkimustulos, joka on tehty Amerikassa, että sukupuolen vaihdos ei todellisuudessa korjaa mitään henkilön ongelmia. Transsukupuolisilla on erittäin yleisesti paljon kaikenlaisia elämänhallintaan tai elämänlaatuun liittyviä ongelmia. Ja yleensä sanotaan, että sukupuolen vaihdos on se asia, joka korjaa nämä ongelmat, mutta yhdysvaltalaisten tutkimusten mukaan sukupuolen vaihdosprosessilla ei ole minkäänlaista vaikutusta ihmisen elämänlaadun parantamiseen. Ja on paljon ennakkotapauksia sellaisista ihmisistä, ketkä kävi läpi sukupuolenvaihdoksen, mutta varsin pian jopa vain vuoden tämän sukupuolenvaihdosprosessin jälkeen he teki itsemurhan. Ja nämä asiat, mitä me tiedetään sellaisista ihmisistä, keitä sukupuolenvaihdosprosessi ei auttanut, tai mitä me tiedetään niistä ihmisistä, ketkä katuu sukupuolenvaihdosta, niin nämä tiedot pitää ottaa huomioon silloin, kun me keskustellaan sukupuolenvaihdosprosessista tai transsukupuolisuudesta. Transaktivistit yrittää ajaa läpi sellaista narratiivia, että transsukupuoliseksi synnytään ja että tämä on jollakin tapaa kaunis asia ja transsukupuolisen ihmisen pitäisi vaan syleillä sitä omaa transidentiteettiä ja yhteiskunnan pitäisi ehdottomasti tukea siihen ja hyväksyä se, mutta sen perusteella, mitä me tiedetään ihmisistä, keiden sukupuolen vaihdosprosessi ei mennyt ihan putkeen, niin asia ei ole läheskään näin yksinkertainen. Ja on ihan oikeasti eettisesti kyseenalaista, että me annettaisiin kaikkien transsukupuolisena itseään pitävien ihmisten vaan tosta noin vaan marssia niihin leikkauksiin tai hormonihoitoihin. Meidän ei missään tapauksessa pitäisi yhteiskunnallisella tasolla kannustaa ihmisiä ryhtyä tähän prosessiin. Tai tarkoitan, yhteiskunnan ei pitäisi yllyttää ihmisiä ryhtymään tähän prosessiin.
täysin kritiikittömästi. Mulla on aivan erityisen iso ongelma tämän niin kutsutun translaki-uudistuksen kanssa, jota on nytten transaktivistit yhdessä ihmisoikeusjärjestö Amnestyn ja Setan kanssa niin yrittänyt ajaa läpi nyt jo muutaman vuoden. Ja näiden pääargumentti on se, että Suomen tämänhetkinen transsukupuolisten hoitosysteemi on ihmisoikeuksien vastainen ja se pitäisi lakkauttaa. Ja tämä on nyt asia, jota mä aivan ehdottomasti vastustan ja mun mielestä tätä tämänhetkistä transhoitosysteemiä ei missään nimessä pidä lakkauttaa eikä sitä pidä muuttaa. Nyt tämä alkuperäinen translakiuudistus vetoomus silloin kun mä näin sen ekan kerran, niin se oli todella epäselvä. Ja nyt kaikki mitä mä tässä tulen sanomaan, niin on sellaista, kun mä oon yrittänyt rivien välistä laskea 1+1, että mitä ne oikeasti ajaa takaa tällä uudistuksella. Koska ne päämäärät ei kauhean selkeästi tuu siitä alkuperäisestä vetoomuksesta ilmi. Eli nämä transaktivistit haluaa nyt tässä translakiuudistuksessa sellaisen asian, että kuka tahansa pystyisi vaihtamaan sukupuolensa milloin tahansa. Ja tämä koskee paitsi juridista sukupuolta, niin myös fyysistä sukupuolta. Eli siis sukupuolen vaihdoshoidot pitäisi vapauttaa kaikille ihmisille. Kun nykyinen systeemi Suomessa on semmoinen, että sä tarvit transsukupuolisuusdiagnoosin erikoislääkäriltä. Suomen nykyinen systeemi on sellainen, että jotta sä voit saada itsellesi yhtään mitään transhoitoja mukaan lukien juridinen sukupuoli ja nimen muuttaminen, niin sun täytyy käydä erikoissairaanhoitoklinikalla semmoinen erikoistutkimusjakso, missä erikoispsykiatri, joka on erikoistunut tähän asiaan, niin yhdessä sairaanhoitajien kanssa tutkii sua ja sulle järjestetään semmoinen psykiatritutkimusjakso, missä kartoitetaan sun koko elämää ja sun kokemuksia ja pään sisältöä. Ja jos tämä erikoispsykiatri tämän hoitojakson jälkeen on sitä mieltä, että sä oot oikeasti transsukupuolinen, niin silloin hän asettaa sulle niin kutsutun transsukupuolisuusdiagnoosin. Ja sen jälkeen, kun sä saat tämän diagnoosin, niin se avaa sulle ovet näihin hoitoihin. Ja jos sä et saa sitä diagnoosia, niin sä et saa mitään hoitoja. Ja nämä transaktivistit on kuvaillut näitä tutkimuksia ihmisoikeuksien vastaisiksi, mutta mä oon tästä ehdottomasti eri mieltä. Se on erittäin rankka psykiatrinen tutkimusjakso, mutta niin sen pitääkin olla. Ihmisiä ei voi laskea silvotuttamaan itseään tai muokkailemaan itseään hormoneilla, ellei siihen ole ihan oikeasti hyvä syy. Ja mua ihan erityisesti ketuttaa se, että transaktivistit levittää ihan suoranaisesti väärää tietoa. He esimerkiksi sanoo, että he taistelee transsukupuolisten pakkosterilointeja vastaan. He väittää, että jotta henkilö voisi Suomessa vaihtaa sukupuoltaan, niin hänet pakotetaan tämmöiseen pakkosterilointiin, mutta tämähän on ihan bullshittia ja kyllä he tietää tämän itsekin. Sillä jos sä ryhdyt sukupuolen vaihdoshoitoihin, niin niiden hoitojen sivuvaikutus on se, että susta tulee steriili. Jos nainen alkaa vetää testosteronivalmistetta, niin siltä loppuu kuukautiset ihan parissa kuukaudessa. Nämä hormonihoidot tekee ihmisen steriiliksi. Sille ei maha mitään, se on sivuvaikutus. Ja totta kai sitten jos ruvetaan tekemään jotain leikkauksia, niin no siinähän siis leikataan ihmiseltä elimet irti. Eli jos mies haluaa vaihtaa sukupuolensa naiseksi, niin siltähän leikataan vehkeet irti, nipsastaan irti. Ja mä oon biologinen nainen ja multa on leikattu irti kohtuja munasarjat. Eli kukaan transsukupuolinen, kuka on käynyt läpi sukupuolen vaihdoshoidon, niin ei voi saada lasta. Se on se sivuvaikutus, joka tästä tulee. Tää pakkosterilointihomma on semmonen asia, joka vetoaa ihmisiä tunteisiin, semmosia ihmisiä, ketkä ei oikeasti tiedä mistään mitään, mutta se on ihan täyttä bullshittia. Mun on nyt aika vaikea ymmärtää tässä, että mitä nämä transaktivistit oikein yrittää ajaa takaa. Mitä ne oikein yrittää sanoa tällä, kun kyllä ne tietää itsekin tänne, että mitä mä oon tässä videossa sanonut. Ja Suomen nykyisessä systeemissä sä et voi vaihtaa sun juridista sukupuolta, ellei sä oo vähintään vuoden ajan ollut hormonihoidoilla ja elänyt vastakkaisen sukupuolen roolissa. Eli sun täytyy olla aloittanut sukupuolenvaihdoshoidot ja lähtenyt muokkautumaan enemmän vastakkaisen sukupuolen näköiseksi ja ennen kuin sä voit vaihtaa sun juridisen sukupuolen. Mutta nämä transaktivistit on sitä mieltä, että kenen tahansa pitäisi pystyä vaihtamaan juridinen sukupuoli milloin tahansa. Eli tyyliin meillä on henkilö nimeltä Marja-Leena Keskinen, joka on ihan naisen näköinen, mutta hän on epätyytyväinen siihen, että hänen passissa lukee nainen, joten hän soittaa johonkin virastoon ja sanoo, että moi, mä haluun nyt, että mun juridinen sukupuoli on mies. Ja virasto toteaa okei, ja sitten Marja-Leena saa passin, jossa lukee, että hänen nimi on Marja-Leena, ja siinä on kuva, jossa näkyy ihan selkeä nainen, mutta sukupuolimerkinnässä lukeekin mies. Että täh.
Tai vastaavasti Marja-Leena onkin sitä mieltä, että hän ei halua olla Marja-Leena ja hän vaihtaa nimensä Jani-Petteriksi. Ja nyt hän saakin passin, jossa lukee Jani-Petteri, sukupuoli, nainen ja sitten siinä on valokuva, jossa on ihan tavallisen naisen näköinen ihminen. Eli mikäs järki tässä nyt sitten on? Nämä transaktivistit myös haluaa, että kenen tahansa pitäisi milloin tahansa pystyä aloittamaan hormonihoito ja marssia näihin sukupuolenvaihdosleikkauksiin, kun vaan joku päivä sattuu olemaan sellainen olo, että mä haluan niihin mennä. Ja tää on erittäin vaarallista, koska on olemassa ihan oikeasti sellaisia ihmisiä, ketkä on mieleltään järkyneitä, keillä on harhainen käsitys maailmasta ja itsestään, ja jos tällaiset ihmiset päästetään näihin leikkauksiin, niin nehän paskoo koko elämänsä sillä. Ja maailmalta on ennakkoesimerkkejä tämmöisistä ihmisistä. Ja valtaosa näistä esimerkkeistä on Yhdysvalloista, koska Yhdysvalloissa terveydenhoitosysteemi on aivan toisenlainen kuin Suomessa. Et siellä esimerkiksi tämä transagenda on mennyt paljon pidemmälle kuin Suomessa, ja siellä transaktivistit on hyvin pitkälti onnistunut purkamaan tämän niin kutsutun portinvartioinnin, eli sun ei Yhdysvalloissa tarvitse osallistua mihinkään transtutkimuksiin, jos sä haluat vaihtaa sun sukupuolta, vaan jos sulla on siihen hoitoon tarvittavat rahat, niin sen kun vaan käppäilet sisään ja susta leikataan vastakkaisen sukupuolen yksilö. Ja siellä on todella helppoa saada hormoneja. Et mä oon lukenut tosi monien yhdysvaltalaisten transujen blogeista, että missä he on kertonut, että he on vaan mennyt jollekin lääkärille ja sanonut, että mä haluan hormoneja. Lääkäri on todennut okei, ja he on saanut hormonit ihan vaan pyytämällä niitä. Ja ulkomailla on paljon sellaisia yksityisiä sairaaloita, jotka on kokonaan erikoistunut tekemään sukupuolenvaihdosleikkauksia. Esimerkiksi Yhdysvalloista on aika yleistä käydä Thaimaassa. Thaimaassa on paljon sellaisia yksityisiä kirurgeja, jotka tekee pelkästään sukupuolenvaihdosleikkauksia. Ja ne on siellä huomattavasti halvempia kuin mitä ne on Yhdysvalloissa. Yhdysvalloissahan kaikki leikkaukset on ihan käsittämättömän kalliita. Et on paljon halvempaa mennä Thaimaahan leikkaamaan itsensä ja siellä ei kysellä mitään. Sä voit vaan varata ajan, että moi, mä haluan ensi viikolla tulla leikkaamaan itteni naiseksi, jos on mies. Ja ne toteaa, että okei, ja sit sä meet sinne ja joo. Ja kun sä lähdet Googlesta hakemaan tietoa tämmöisistä ihmisistä, ketkä on katunut leikkaustaan tai halunnut perua sen tai jotakin, niin niitä tapauksia löytyy ihan hemmetin paljon ja niitä löytyy nimenomaan Yhdysvalloista. Ja se syy tähän on nimenomaan se, että siellä ei ole olemassa tätä tällaista transtutkimussysteemiä kuin Suomessa. Et Suomessa jatkuvasti kuulee sanottavan, että katumistapaukset on erittäin harvinaisia. Esimerkiksi mulle on jäänyt jostakin transklinikka-ajoilta mieleen luku 3%. Eli Pohjoismaissa 3% ihmisistä, ketkä on käynyt läpi sukupuolenvaihdosleikkauksen, niin katuu sitä. Mutta tämä pieni luku on suoraa seurausta siitä, että Pohjoismaissa on olemassa erittäin tiukat transtutkimukset, eli täällä ei päästetä tutkimuksista läpi sellaisia ihmisiä, keillä on jotakin häikkää asioissa. Ja nämä transaktivistit ei ymmärrä tätä asiaa ollenkaan. Ja nyt ihmiset on kritisoinut mua siitä hyvästä, että mä oon kaivellut ulkomaisia tapauksia, ulkomaisia katumistapauksia. Mutta se, mitä mä yritän nyt tässä sanoa, on se, että tämä transtutkimussysteemi on tarpeellinen juuri sen takia, että näitä tämmöisiä Yhdysvaltojen kaltaisia tapauksia ei tulisi Suomeen. Ja jos me puretaan tämä systeemi, niin mehän annetaan ihan hulluille valta. Että kuka tahansa ihminen, kenellä ei ole ihan kaikki inkarit kanootissa, niin se päästetään silvotuttaa itsensä. Tämä on ihan oikeasti erittäin vakava potilasturvallisuuskysymys. Ja aivan erityisen vakavaksi tämän tekee se, että tällä hetkellä maailmassa, myös Suomessa, on alkanut nousemaan tämmöinen NS-translapsi-ilmiö. Elikkä meillä on ihan pikkulapsia, ketkä väittää olevansa transsukupuolisia, jopa niinkin nuoria kuin 203-vuotiaita. Ja he väittää, että he on transsukupuolisia, ja heidän vanhemmat tukee heitä tässä transidentiteetissä. Ja maailmalla on semmosia tapauksia, missä vanhemmat on antanut heidän esimurrosikäiselle lapselle sellaisia lääkkeitä, jotka blokkaa heidän normaalin murrosiän. Eli heille ei ikinä tule normaalia murrosikää. Ja he on näillä hormoniblokkereilla esimurrosiästä jonnekin 15-16-vuotiaaksi asti, minkä jälkeen heille ruvetaan antamaan transsukupuolisen hormonihoitoa. Eli jos sulla on tyttö, niin siltä blokataan normaali naisen murrosikä ja 16-vuotiaana se alkaa vetää testosteronivalmisteita. Ja tämmöisiä tapauksia on todella paljon maailmalla. Niitä, jos sä yrität näistä Googlesta tai YouTubesta tai jostain etsiä tietoa, niin niitä ei ole vaikea löytää. Näitä on todella paljon ja YouTubessa on jopa sellaisia kanavia, joissa yritetään tuoda esiin tätä tällaista translasten tukemista. Ja mun mielestä tämä tämmöinen on asia, mitä ei ikinä pitäisi tehdä. Kenellekään alaikäiselle ei ikimaailmassa
pitäisi antaa mitään hormoneja. Kenenkään alaikäisen transidentiteettiä ei ikinä pitäisi tukea, koska sehän on nyt ihan selvää, että kukaan alaikäinen eikä varsinkaan pikkulapsi pysty päättämään tällaisista asioista. Tämä on ihan suoraan sanoen sairasta. Ja nyt tämä on se mun todellinen syy, että minkä takia mä vastustan transaktivismia. Nämä aiemmat syyt, mitä mä esittelin tässä, on lähinnä sellaisia, mikä tekee transaktivisteista ihan helvetin ärsyttäviä ihmisiä. Mutta tämä viimeinen, viides syy on semmoinen asia, missä he tekee ihan oikeaa, vakavaa vahinkoa. Ja tähän pitää puuttua. Tää pitää lopettaa. No, tässä oli mun viisi syytä, minkä takia transaktivismi on syöpää. Ei muuta kuin päivän jatkoja kaikille, jatketaan seuraavassa videossa.